Meillä on tsemppi maraton, me kerrotaan ketkä kingiä on. Tripsi, tripsi, voita. Mehän ollaan ihan yhtä joukkoa. Meillä on tosi hauskaa yhdessä ja kannustetaan toisiamme kyllä ihan loppuun asti. Mä oon oppinut kikkailee. Mä oon oppinut pommittelemaan. Mä oon oppinut vetää paremmin. Mäkin oon oppinut Mä opin juoksee. Vaikka meillä on rentoa meininkiä ja ilosta pitää olla, niin kuitenkin kaikki haluaa kehittyä. Toimistolta mä oon ite joukkueenjohtaja, niin kyllä äkkiä saa vastauksia ja apua. Saa olla vähän semmoinen tyhmäkin kysellä. Hyvä Noa! Hieno Dansku! No meillä ainakin kaikki saa pelata. Pelataan reilusti. Niin pelataan reilusti ja Niin. ei haukuta toisiin. Jos joku aloittaa, niin me yritetään ottaa se mahdollisimman hyvin vastaan. Ja sitten nostetaan riskilevää! Kaikki hyvin pelaajia. Meillä on ainakin tosi hyvät kentät täällä. Parhaat vasemmanlainen, parhaat oikeanlainen, parhaat parhaat veskat, parhaat pakit. Parhaat. TIVS!